joo, minä olen täällä Kiuru vielä ajelemassa heti aamulla. Käyvät tuossa vähän asioilla ja näin. Ja, mutta tuota. Eikä siinä sen kummosen. Sekki minua naurattaa tosiaan, kun ihmiset aina sanoo, että laittaa hommit, että mene töihin. Mene sinne ja sinne töihin. Se ei nyt niin yksinkertaista ole, että minä menen vain jonnekin töihin. Ja tuota, toiseksi se, niin sekin asiahan ei kuulu hevon vittua kellekään, että onko minä töissä, kaipaanko minä persettä vai mitä minä tiedän. Nyt testataan kuule energiajuoma, venäläistä energiajuoma. Ja toi poika, joku poika ovelle tätä. Energy drink. Drive. Kyllä minä tälle 5/5 annan. On muuta hyvä. Tämä saattaa olla parempaa perkele kuin ES. Tämä on parempaa kuin ES. Minä voin tuosta lukkeen vielä. Tuossa lukketa. Kotsa nii nii oi. Tapa nii oi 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 oi. Tää ei mitta. Bruno, mitä sinä tämä sinulle on perkele? Karvanokka. No, uskopa nyt. Kiitos vaan lahjoittajalle. Tämä oli hyvä. Elikkä Pemarihan saa ostokin nyt joku jos haluaa. Haluaa, että tota... Minä katon, että vaihanko minä siihen yhteen aattoon. Saanko minä siitä minkälaisia kaappeja, mutta jos minä en siihen vaahan, niin sitten minä myyn tuon ja ostan sitten tuota toisenlaisen aato. Kun minun pitää tuo emäntä opettaa sitten ajamaan, niin minä ostan manuaalivaihtaisen aato, mutta sitten te tulette yllättymään varmaan, minkä minä ostan. En nyt takia, kun mulla on niin iso kyrpä, niin en kehtä tuota Pemaria pitte ennen, niin ei tule kato viereen kumpua. Ja näin. Mutta mulle on vittu ihan sama, mikä aato mulla on. Perkele. Nettivihaajat, minun peräreijällä on teille asioita. No näin. Terveiset meni perille. Ciao.